Oi, oi. Liukasta. Ja nyt terapit on täällä. Alkukolinoiden jälkeen minuuttien korvailuja. Lynkkäreen, Jansson, Akkari, Perola, Laine, Heikkinen järjesti. Ja suunnilleen sekunnille eroon. Pärin loppupäässä on vähän isommat. Sorry. Kurvailtu. Lindberg ja Jansson on kädessä. Jansson on sekunnin perässä. Hakkari 2 sekuntia Janssonista. Perola sekunti. Hakkari on Laine. Ja Heikkinen jäädessä. Tiukainen on, mutta ei ratkaisevasti. Tässä vaiheessa tuo on vielä 6 minuuttia ajoaikaa jäljellä. Vähän reilu 7. Sinne kaikki lähellä. Kohdalla ei ole muutoksia listalla tapahtunut. Tasaisesti edetään. Sieltä oli noin radalla lukuja ottanut. Alusta kampparit aina väliin. Toppattelä. Puolet on korvailtu, Lindgrenin ja Onnon johdolla mennään. Jaakson on se kuntea. Hakkari on pari sekuntia kärjellä. Pristaa, teillä on yksi! Olen, että kierrosta on saanut kärkikasaan 4,5 minuutin kohdalla. Paras kierrosaika tässä erässä on 16,7 tuli juuri. Ne on tullut Patrikon Perolaan. Yhtäseen sopivasti Viri Kourinilla, niin se on aika kaukana tuolla koivikon puolella. Tämä lähimäntyy jää, määrin tekee siihen. puoli minuuttia ajettu. Järjestys tällä hetkellä Lindgren Jansson. Sekunnin perässä Verola 2 sekuntia Jansonista, 3. Hakkanen, Heikkinen, Laine. Puoli minuuttia ja järjestyksessä ei minkäänlaisia muutoksia. Välissä on hiukan kasvanut kyllä Janssonille, mutta pari sekuntia kärsiä ja Verolla on jäänyt Janssonista jo valmistelusta. Jokohan kuitenkaan viimeiseksi ketään kuitenkaan. Viimeistä minuuttia viedä. Sekuntia kumpaankin suuntaan. Aika mahdoton ottaa kiinni. Siellä olette kaikki maalissa ja Synan ei kai Lindgren, tai Jansson toiseksi, Verola 3, Akkari 4. Hirveä liukas. 5. Ja Laine 6.